Kiitos Satu ja hyvää aamupäivää minunkin puolestani paikalla olijoille kuin etäkatselijoillekin. Jos lähdetään ihan liikkeelle yleisistä suosituksista valtimotautien näkökulmasta, niin meillä on hyvin paljon suosituksia, joissa on valtimotautipotilaille suunnattuja asioita huomioitu erinomaisesti. Eli jo pohjoismaissa ravitsemussuosituksissa näitä on käyty läpi ja valtio- ja ravitsemusneuvottelukunnan suositukset perustuu hyvin pitkälti pohjoismaisiin ravitsemussuosituksiin. No sitten meillä on dyslipidemioiden käypähoitosuositus, joka on parhaillaan päivitettävänä. On toki dyslipidemia-asiaa, mutta valtimotautiasioistakin siellä kovastikin puhutaan. Sitten on nämä yhdysvaltalaiset suositukset, niin heidän sydänjärjestönsä kuin diabetesjärjestönsä ja vastaavat suomalaiset. Ja sitten European Society of Cardiology antoi vastikään päivitetyt suositukset, taisi olla elokuussa. Eli meillä on hyvin paljon aiheeseen liittyviä suosituksia, aihetta sivuavia suosituksia, ja sanoma on äärimmäisen samanlainen. Mä aloitan tällä ruokavalion kokonaisuustaulukolla, liikennevalotaulukolla, joka on valtakunnassa ravitsemussuosituksissa ja suoraan käännettynä sitten pohjoismaista ravitsemussuosituksista. Eli tässä on tämä pohjoismainen näkökulma ruokavalion kokonaisuudesta, ja tämä on myös valtimotautipotilaan näkökulmasta hyvin tärkeä taulukko. Eli täällä lisäosiossa on semmoisia ruoka-aineita, joita meidän pitäisi Pohjoismaissa yleisesti käyttää enemmän. Eli kasviksissa meillä on edelleen varaa lisätä niiden käyttöä, marjoissa ja hedelmissä samoin, sitten kaloissa ja muissa meren elävissä ja pähkinöissä ja siemenissä. Ja sitten täällä vaihdeosiossa on sellaisia tuotteita, joita me käytetään Pohjoismaissa määrällisesti sopivasti, mutta laadussa on parantamisen varaa. Eli viljavalmisteet on vielä turhan vaaleita, meidän pitäisi enemmän valita täysjyvä tuotteita. Sitten meidän käyttämät rasvat on turhan kovia, eli voita ja voita sisältäviä levitteitä. Eli enemmän tulisi kiinnittää huomiota siihen, että käytetään kasviöljyjä ja niistä tehtyjä tuotteita. Ja sitten maitovalmisteet on vielä turhan rasvasia, eli enemmän saisi olla vähän rasvasia ja rasvattomia vaihtoehtoja käytössä. Ja sitten täällä punaisessa osiossa on semmoisia, joita meidän olisi yleisesti tarpeen vähentää. Eli siellä on lihavalmisteet, esimerkiksi makkarat, leikkeleet, punainen liha, sitten lisätty sokeri, etenkin juomissa, mutta myös lisättyä sokeria sisältävät ruuat, ja sitten suola- ja alkoholijuomat. Ja tämä on sillä lailla semmoinen hyvä kuvaava taulukko, eli tässä on paljon semmoisia asioita, joihin noissa suosituksissa sitten kiinnitetään tarkemmin huomiota. Ja tässä on nyt Sydänliiton suositukset, eli 2015 julkistettiin nämä päivitetyt, ja tässä on nyt tämä ravintoainetasoinen suositus, eli kovan rasvan osalta. Ja nämä on nyt nimenomaan sydänpotilaiden suositukset, eli nämä ei ole enää siellä preventiovaiheessa, vaan ollaan menty jo pitemmälle. Eli kovan rasvan osalta suositus on vähän tiukempi kuin siellä yleisessä suosituksessa ja preventiosuosituksessa, eli enintään 7% energiasta. Ja tämä sisältää kovan rasvan sisältää niin tyydyttyneen kuin transrasvan. Ja sitten pehmeä rasva. Vähintään 2/3 tuosta kokonaisrasvasta, ja sitten siellä on erikseen annettu osuus, paljonko pitäisi olla tätä monityydyttymätöntä rasvaa, ja edelleen paljonko pitäisi olla niitä omega-3-sarjan rasvahappoja. No sitten rasvan kokonaismäärä, se on aika vaihteleva tuo haarukka tai laaja, 25–40% energiasta, mutta korostetaan, että se kovan rasvan osuus kuitenkin tulisi olla tuo alle 7, ja kolesterolin osalta enintään 200 mg päivässä. Yleisesti väestössä noin 1/3 reagoi hyvin ruokavalion kolesterolin vähentämiseen, mutta on oletettavaa, että valtimotautipotilailla niin sitä geeniperimää, että dietaarinen kolesteroli imeytyy hyvin, niin on todennäköisesti enemmän kuin keskivertoväestöllä. No sitten taulukko jatkuu, eli kuidun osalta. Niin siellä on tämä sama suositus, mikä on yleisestikin ottaen, ja samoin sokereiden, lisätyn sokerin osalta. Ja sitten suolasuositus vastaa myös meidän yleisiä suosituksia, ja sitten on tuo alkoholisuositus. No sitten, kun mennään ruoka-ainetasolle, niin
kasvikset, marjat, hedelmät muodostaa tuon ruokavalion perustan, eli niitä suositellaan se vähintään 0,5 kiloa päivässä, ja sitten viljavalmisteista nimenomaan noita täyssyvää tuotteita, ja yleisesti ottaen semmoinen 6 annosta naisille ja 9 annosta miehille, jos ajatellaan semmoista keskiverrosti energiaa kuluttavaa ihmistä. Ja tämä ei ole nyt siis leipää, vaan tämä on viljatuotteita, eli tähän kuuluu myös pastat ja riisit ja puurot ja niin edespäin. No sitten näitä pehmeän rasvan lähteitä, niin nimenomaan ne kasviöljyt ja niistä tehdyt tuotteet ja pähkinät ja siemenet ja nimenomaan maustamattomina se tuosta taulukosta nyt puuttuu. Ja sitten maitovalmisteet rasvattomina ja vähärasvasina ja ihan samat määräsuositukset kuin on tuolla yleisissä ravitsemussuosituksissa. Eli näillä keinoilla saadaan turvattua sitä, että meillä on sitä pehmeää rasvaa riittävästi ja kovaa rasvaa sitten riittävän vähän. Ja lihavalmisteista on myös annettu ihan selkeät suositukset, että millaisia pitäisi pääsääntöisesti käyttää. Ja sitten täällä on tämä syöpäjärjestöiltä tuttu punaisen lihan, voisiko sanoa, rajoitusohjeistus, eli enintään 0,5 kiloa kypsenä lihana viikossa. Ja sitten valmisruokiin on otettu kantaa myöskin, ja sitten kalasuositus on sama kuin muillekin, eli 2-3 kertaa viikossa, ja näistä toksikologista näkökulmista johtuen niin kalalajeja vaihdellen. No sitten tosiaan suola-asia. Täällä on ohjeita siitä, millaisia tuotteita olisi hyvä valita, ja sitten nämä suolaa sisältävät mausteet, liemivalmisteet, maustekastikkeet, jotka on tuolla, itse kun teen potilastyötä myös, niin saattaa potilas ihan kirkkain silmin sanoa, että en käytä suolaa lainkaan, mutta sitten kun kysellään asiasta tarkemmin, niin joka ruokaa menee aromisuolaa tai lihaliemikuutio tai kasvisliemikuutio, mutta suolaa ei käytetä, eli välttämättä kaikki ei hoksaa, että he käyttää aika runsaastikin suolaa, mutta eivät käytä sitä suolapurkista, vaan se tulee jotenkin muuta kautta sinne ruokavalioon. No sitten sokeria mahdollisimman vähän ja juomia riittävästi, mutta nämä sokeroidut mehut ja virvoitusjuomat, niin niitä tulisi käyttää mahdollisimman harvoin. Tutkimusnäyttö niiden osalta on erittäin huolestuttavaa. Eli sen takia tuohon on otettu tuommoinen kanta. Alkoholi on sama kuin tuossa aiemmassa diassa, ja sitten tämä säännöllinen ateriointi ja annosten koostaminen tuon lautasmallin mukaisesti. No sitten toi European Society of Cardiology julkisti viime syksynä omat suosituksensa, ja heillä on nyt pikkasen erilainen lähestymistapa. Tämä taulukko saattaa näyttää oudolta, kun heillä on nämä, mitä suositaan ja mitä kannattaa käyttää kohtuudella ja mitä sitten satunnaisesti. Ja tämä, mitä suositaan ja mitä käytetään kohtuudella, niin ne menee meillä ehkä vähän sen ajatuksen kanssa. Tätä pitää pikkusen miettiä, mutta tässä on otettu myös kantaa niin kuin siihen, että mitä yleisesti kannattaa käyttää kohtuudella. Eli täällä on esimerkiksi nämä ei-trooppiset kasviöljyt, oliiviöljyt niin edespäin, niin on kohtuudella, mikä pitää sinänsä paikkaansa, että se ei ole mitenkään huono, mutta niin energiapitoisena niin tosiaan käytetään kohtuudella. Ja muuta täällä kohtuusosiossa on sitten nämä suolamattomat pähkinät ja sitten täällä on esimerkiksi peruna ja tämä vähärasvainen liha. Ja sitten tämä suositeltavien osuus, jota tulee käyttää sitten runsaasti, niin täällä on esimerkiksi kasviksia, tämä syväviljaa, hedelmiä ja vähärasvasta maitoa ja maitovalmisteita niin edespäin. Eli sinänsä hyvin tuttu, mutta tämä tulkinta vaatii pikkusen ajattelua näiden kahden sarakkeen välillä. No sitten ihan tähän loppuun otan muutaman esimerkin tutkimuksista. Viimeksi tänä aamuna on käyty sähköpostikeskustelua semmoisen ihmisen sanomisista, joka on tehnyt hieman epidemiologista ravitsemustutkimusta. Eli meidän täytyy muistaa se, että aina kun on interventiodataa käytössä, niin sitä kannattaa katsoa. Ja epidemiologinen tutkimus on arvokasta, mutta siinä on ne omat rajoitteensa, kun me mietitään sitä, että mitä
ravintoaineista voidaan, tai ruoka-aineista voidaan sanoa, ja vaikutuksiahan me ei pystytä epidemiologisella asetelmalla tutkimaan, että ne on yhteyksiä. Mä otan tämän DPS-tutkimuksen tästä ensimmäisenä, koska hyvin moni valtimotautipotilas on myös sellainen potilas, jolla on sokeriaineenvaihdunnan häiriö. Eli hän voi olla jo tyypin 2 diabetikko, mutta hän voi olla myös tämmöinen, jolla on heikentynyt glukoosiaineenvaihdunta, sokeriaineenvaihdunta. Ja tässä on nyt ihan interventiodataa semmoisesta. Eli tämähän oli tämmöinen monikeskustutkimus Suomessa. Aloitettiin 1993 muistaakseni. Ja tähän valittiin semmoisia henkilöitä, joilla oli kohonnut veren glukoosipitoisuus tässä oraalisessa glukoosirasituskokeessa, eli se glukoosipitoisuus ei niin kuin aterian jälkeen palautunut niin kuin suositellulla nopeudella normaaliksi. Eli heillä oli jonkinasteinen glukoosiaineenvaihdunnan häiriö. Ja tavoitteita tässä tutkimuksessa oli 5, eli jos oli ylipainoinen, niin tavoitteena oli laihduttaa 5% tai enemmän. Rasvan määrä oli tavoitteena vähentää, erityisesti kovasta rasvasta, kuidun saantia lisätä ja sitten liikuntaa vähintään 4 tuntia viikossa. Ja tässä on nyt sitten 15 vuoteen asti seurantatulokset. Kun tuo ero ryhmien välillä tuli tuossa parin vuoden kohdalla, niin se säilyy koko ajan samana. Eli näitä, jotka sai interventiota, niin siellä on vähemmän tyypin 2 diabeetikkoja koko matkan varrella kuin tällä ryhmällä, joka ei saanut kuin kerran vuodessa semmoisen kevyen ryhmäohjauksen. Ja tämä interventiohan keskeytettiin tuossa reilun 3 vuoden kohdalla, koska katsottiin, että tämä eroryhmien välillä on niin iso, että on epäeettistä jatkaa sitä. Mutta se jatkuu nyt sitten tällä lailla seurantana ja huomaatte, että se ero on säilynyt. Eli elämäntapainterventio on erittäin tehokasta myös heillä, joilla on jo glukoosiaineenvaihdunnan häiriö. Ja tässä on nyt sitten nämä tavoitteiden mukaan katsottu, minkä verran sairastui ihmisiä tässä tutkimuksessa. Eli he, jotka eivät saavuttaneet yhtään niistä 5 tavoitteesta verrattuna heihin, jotka saavutti kaikki tavoitteet tai 4 tavoitetta, niin huomaatte, että riski sairastua oli aivan erilainen. Eli mitä enemmän tavoitteita saavutti karkeasti ottaen, niin sitä pienempi oli se riski. Ja sitten toinen, mistä seuraava puhuja puhuu sitten verenpaineesta enemmän, mutta ihan lyhyesti tässä, eli kohonnut verenpaine on äärimmäisen tavallista valtimotautipotilailla. Ja tämä DASH-tutkimus, eli Dietary Approaches to Stop Hypertension, julkistettiin muistaakseni 1997, siitä se alkuperäisjulkaisu. Ja tämä oli semmoinen ensimmäinen ravitsemusinterventiotutkimus, julkaistu tutkimus, jossa yhdistettiin kaikki silloin tunnetut terveyttä edistävät ruoka-ainekomponentit samaan interventioon. Ja siellä suosittiin kasviksia ja hedelmiä, rasvattomia, vähärasvaisia maitotuotteita, täyssyvää viljaa ja sitten siipikarjaa, kalaa, pähkinöitä. Rasvan määrää pyrittiin vähentämään ja muuttamaan laatua pehmeämmäksi, punaisen lihan määrää vähentämään, samoin makeisia ja sokeripitoisia juomia ja suolaa oli kohtuudella. Ja tässä näette tulokset, eli täällä on ensin se systoolinen verenpaine, eli se isompi lukema. Ja tässä on nyt tämä interventioryhmä, joka ei muuttanut mitään. Sitten siinä oli myös tämmöinen ryhmä, joka lisäsi hedelmien ja kasvisten käyttöä. Heillä verenpaine laski jonkun verran, mutta tässä on nyt sitten se ryhmä, joka oli tuossa edellisessä diassa. Eli huomaatte, kuinka tehokas verenpaineen lasku saatiin aikaiseksi. Ja sama näkyy siinä alapaineessa, diastolisessa verenpaineessa. Ja tässä tutkimuksessa oli sekä semmoisia, joilla oli kohonnut verenpaine, että semmoisia, joilla ei ollut, niin huomaatte, että näillä, joilla oli kohonnut verenpaine, niin tuo intervention teho vastasi suurin piirtein sitä tehoa, mikä saadaan yleensä yhdellä verenpainelääkkeellä aikaiseksi. Ja myöskin niillä, joilla oli normaali verenpaine, niin saatiin tuommoinen pieni verenpaine alenema heilläkin.
Ja tämä oli nyt johdanto sitten siihen niin DPS-tutkimuksesta kuin tästä DASH-tutkimuksesta, että se ruokavalion kokonaisuus on tärkeä. Että ei oteta mitään yhtä komponenttia. Media tykkää aina yrittää etsiä jonkun taikaruuan, jota syömällä me sitten voidaan hyvin ja muuhun ei tarvitse kiinnittää huomiota, mutta se ei toimi. Ravitsemussuosituksissakin on entistä enemmän nyt korostettu tätä ruokavalion kokonaisuutta, ja nyt voimassa olevissa Pohjoismaissa ravitsemussuosituksissa se on ensimmäistä kertaa mukana. Nehän julkistettiin lokakuussa 2013. Aiemmin siellä oli ollut pelkästään ravintoainetason suosituksia, mutta nyt siellä on ruokavalion kokonaisuudestakin sitten omaa kappaleensa. Ja Välimeren ruokavaliohan hyvin paljon tutkittu, ja siellä on selkeä tutkimusnäyttö, että se on yhteydessä pienempään sepelvaltimotautia tyypin 2 diabetesriskiä kuolleisuuteen. Ja sitten tämä terveyttä edistävä pohjoismainen ruokavalio, sitäkin on tutkittu viime vuosina, ja se on yhteydessä muun muassa parantuneeseen glukoosiaineen vaihduntaan, serumin lipidiprofiiliin, inflammaatioon, ja sitten ihan vastikään tuli tutkimusjulkaisu muistaakseni Tanskasta, että on yhteydessä pienempään aivohalvausriskiin. Ja tämä pohjoismainen terveyttä edistävä ruokavalio, niin sehän on vähän tämmöisen Välimeren ruokavalion pohjoismainen kopio. Eli he käyttävät siellä Välimeren maissa oliiviöljyä, me käytetään enemmän rypsiöljyä ja niin edespäin. Viljatuotteet on pikkusen eri lailla koostettu ja tämän tyyppisiä. Että nämä ei ole mitään kilpailevia ruokavalioita, vaan kunnioittavat alueen ruokakulttuuria. Ja tässä on nyt sitten nämä ruokakolmiot, eli tämä onkin varmaan kaikille paikalla olijoille tuttu. Eli kasvikset, marjat, hedelmät luo sen ruokavalion perustan, sitten on täysjyvä vilja, pehmeän rasvan lähteet, vähärasvaset ja rasvattomat maitovalmisteet, sitten on siipikarja, kala, punainen liha, kananmuna ja sitten on nämä sattumat. Ja voin kertoa potilastyötä tekevänä, että tämä sattumat on äärimmäisen hyvin toimiva tuolla käytännön työssä, että potilas saattaa kysyä jostain, että no mitenkäs sitten semmoinen ja semmoinen ruoka, ai niin, sehän onkin varmaan siellä sattumissa, eli he itsekin osaa ajatella. Tämä on hyvin havainnollinen niin kuin käytännössä, että ei kielletä mitään, mutta joitakin ruokia vaan niitä syödään sitten vain satunnaisesti. Ja sitten tuo Välimeren ruokakolmio, niin näitä nyt näkyy pikkasen erilaisia, mutta yhteistä niille on se, että se oliiviöljy on tuolla erikseen nostettu esille, runsaasti kasviksia, marjaa, hedelmiä ja viljatuotteita. Ja välillä näkee sellaista versiota, missä nämä kalaa ja meren elävät on tämän juuston ja jogurtin alla, eli niitä suositellaan joissakin kolmessa vähän enemmän käytettäväksi kuin juustoa ja jogurttia, mutta sitten siipikarja, kananmunat, makeiset, punainen liha, niin ne on tuolla huipulla tuossa Välimeren kolmiossa, ja sitten tuo punaviini siellä yleensä sitten on kohtuudella mukana. Ja tässä on sitten tosiaan tämä lautasmalli, mikä on hyvä malli sinne pääaterioille ruokavalion koostamiseen. Eli siinä tulee nämä tärkeät elementit kasvispuolta. Siellä on siemeniä, pehmeää öljykastiketta salaattiin. Sitten siellä on täyssyvää leipää ja pehmeää levitettä siinä päällä. Rasvaton maito tai piimä. Sitten on marjoja tai hedelmän jälkiruokana. Ja sitten on se pääruoka. Tuossa nyt on kuhafileita ja tuommoista vähän mukailtua perunasosetta, mutta niin kuin antaa mallin siitä, että millainen sen ruokalautasen olisi hyvä olla. Ja jos me mietitään nyt sitä, miten suomalaiset tällä hetkellä syö verrattuna suosituksiin, no nyt on Finravinon seuraaja parhaillaan käynnissä, eli varmaan syksyllä saadaan uusia tuloksia, eli edellinen on käytettävissä tuolta 5 vuoden takaa, mutta näppituntuma on se, että ei nyt varmaan ihan hirveästi ole muutoksia tullut, että rasvan laatu niin edelleen huomaa käytännön työssä, että kyllä se on pääsääntöisesti niitä kovan rasvan lähteitä, mitä esimerkiksi leivän päällä käytetään, eli tämä suositus vähintään 2/3 rasvasta, niin se ei kyllä pehmeän rasvan osalta niin toteudu.
niin tämä on todella pehmeää rasvaa, se sana on jäänyt tuosta, pahoittelen, pois. No sitten kuidunsaantisuositus, niin siinä meillä on matkaa varsinkin miehillä, kun se miesten suositus on yleensä lähempänä 35 grammaa, ja sekin on minimi, ja naisilla tuo vähintään 25, että naisilla menee vähän paremmin, mutta miehillä on tosiaan vielä tekemistä. Ja kasviksia, marjoja, hedelmiä, niin niitä käytetään liian vähän, eli se on semmoinen 300-350 grammaa vuorokaudessa suurin piirtein käyttö tällä hetkellä. Ja suolaa miehillä on tupla ja naisilla noin 1,5-kertainen määrä suolasuositusta. Ja sokerissa me ollaan ihan tuolla ylärajoilla, mutta kun se on väestön keskiarvo, niin tarkoittaa sitä, että osa ihmisistä käyttää kyllä tosi paljon sokeria. Eli nämä on oikeastaan ne meidän semmoiset keskeiset asiat, joihin meidän edelleen pitäisi kiinnittää huomiota. Ja sitten meillä on, en malta olla mainostamatta, ohjausmateriaalia. Diabetesliitto teki aivan erinomaisen ohjausmateriaalin tässä, olisiko tämä ollut parisen vuotta käytössä. Itse käytän tätä tosi paljon potilastyössä. Tämä on äärimmäisen havainnollinen. Tässä on päivän aterioita ja täällä on sitten vähän niitä keskivertovalintoja ja täällä on suositeltavia valintoja ja sitten nähdään rasvan laatua. Eli täällä on pääsääntöisesti pehmeää, täällä pääsääntöisesti kovaa rasvaa ja sitten täällä on myös tämä energian saanti. Eli sen näkee ihan potilastyössäkin, kun tehdään rasvan laatumodifikaatiota, niin ihmiset on hyvin tyytyväisiä siitä, että paino on huomaamatta pudonnut. Naiset yleensä sanoo, että 2-3 kiloa ja miehet sanoo 4-5 kiloa ilman sen kummempaa muutosta. Eli sieltä lähtee piilosta niin paljon sitä rasvaa pois, että se ruokavalio kevenee jo senkin takia. Ja näissäkin esimerkkeissä niin ero on 300 kilokaloria. Et mä aina vertaan sitä käytännössä, että se on 6 leipäpalan verran energiaa keskimäärin, eli se konkretisoi erittäin hyvin. Et kyllä meillä on niinku käytännön työkaluja sinne potilastyöhön, mutta tätä pitää niinku terävöittää tätä toimintaa, että me saadaan niitä ruokavaliomuutoksia aikaisiksi ja ihmiset tietää, mihin meidän pitäisi kiinnittää huomiota. Eli yhteenvetona, niin ravitsemussuositusten mukainen ruokavalio on hyvin olennainen osa sydän- ja verisuonitautipotilaiden hoitoa ja myös näiden sairauksien ehkäisyä. Ja suositukset on hyvin yhteneväisiä ja tärkeää on, että me syödään monipuolisesti. Supplementit ei korvaa sellaista oikeaa ruokaa, sitä meillä on ihan vahva tutkimusnäyttö. Ja mitenkä käytännössä sitten me saadaan niitä muutoksia aikaiseksi, niin meidän pitää käyttää aikaa siihen, että me annetaan asiallista tietoa, eli miten tulee toimia ja miksi tulee toimia niin kuin suosituksissa on. Mitkä ne on ne suositusten perustelut? Eli entistä enemmän itsekin joudun käyttämään tähän vastaanotolla aikaa ja sen kyllä teen. Ja mitkä on niitä tietolähteitä ja lähdekritiikki, niin myös terveydenhuollon ammattilaisten tulee kiinnittää siihen huomiota, että suhtaudutaan kriittisesti tietolähteisiin ja valitaan sieltä ne, jotka on asianmukaisia. No, kiitos. Kun kaikki nousee, niin taputetaan tästä eteenpäin. Istuminen ei tee meille hyvää näin pitkäksi aikaa. Eli tästä eteenpäin aina noustaan, kun taputetaan. Kiitos Ursula hyvästä yhteenvedosta. Ja nyt otetaan sitten muutamia kysymyksiä. Otetaan tämä eka kysymys kahdessa osassa, eli missä me mennään taas kananmunien osalta, kun puhutaan kolesterolista ja valtimotaudeista? Joo, sehän tiedetään, että kananmunan keltoissa on runsaasti kolesterolia ja osalla ihmisistä dietaarinen kolesteroli imeytyy erittäin hyvin. Ja tähän muun muassa tämä apoE-genotyyppi, joka on siinä keskeinen tekijä tässä kolesterolin imeytymisessä, niin se pystytään määrittämään, mutta tiettyjen eettisten kysymysten takia sitä ei yleisesti tehdä. Mutta mä oon käytännössä sanonut potilaille, että jos on kolesterolin kanssa ongelmaa, niin silloin se todennäköisyys, että se ruoan kolesteroli imeytyy sieltä suolistosta hyvin, on aika suuri ja silloin kannattaa kyllä sitä 4 kananmunan maksimiviikkosuositusta noudattaa. No jos mä lisään tähän nyt nämä katkaravut ennen kuin mennään fruktoosiin.
Katkaravuista sanotaan dyslipidemioiden käypähoitosuosituksessa niin selkeästi, että niitä ei tarvitse erityisesti välttää. Että jos niitä kohtuullisesti käyttää, niin niissähän on kolesterolia, mutta se imeytyy ilmeisesti aika huonosti. Että se rakenne on sellainen. No mikä ero on hedelmien fruktoosilla ja esimerkiksi makeutusaineena käytetyllä fruktoosilla? Onko eroa? No ei sillä käytännössä ole eroa, mutta sitten jos me ajatellaan, että miten me niitä saadaan, eli jos me saadaan se fruktoosi sieltä hedelmästä tulee paljon muitakin hyviä aineita ja se vaikuttaa myös se kuitupitoisuus muun muassa siihen, että mitenkä ne sokeristuvat aineet sieltä hedelmistä imeytyy, että se fruktoosin haitallisuus on osoitettu ensisijaisesti näissä tämmöisillä high fructose corn syrup, eli tämmöisellä runsasfruktoosisella maissisiirapilla, jota käytetään muun muassa juomen makeutukseen, erityisesti Yhdysvalloissa, niin se näyttää olevan erittäin hankala. Ja juomissa on se ongelma, että mehän juodaan helposti paljon, että puolikin litraa menee jotakin makeutettua juomaa helposti, ja se on puoli kiloa, mutta kukaan meistä sitten kerralla syö puoli kiloa vaikka appelsiineja. Eli nämä määrät tulee juomista helposti suuriksi. Hyvä. Mä oikeastaan lisäisin näistä elintarvikkeista vielä tämän kookosrasvan, joka on tosi in, ja kaupoissa on omat hyllyt sitä varten. Ja sitten ehkä palmuöljyä on ruvettu lisään elintarvikkeisiin, että mitä sä niistä tykkäät, onko terveellistä? Ei ole terveellistä, ja ne on nyt niitä trooppisia kasviöljyjä, että siinä ESKin suosituksessa olikin non-tropical vegetable oils, eli ja yhdysvaltalaiset käyttää myös tätä termiä, että suositaan niitä ei-trooppisia kasviöljyjä, eli trooppisia on nimenomaan palmuöljy, palmuydinöljy ja kokosrasva tai kokosöljy, kummalla nimellä sitä nyt haluaa sitten kutsuakaan. Kokosrasvahan on todella kovaa, siinä oli 90% kovaa rasvaa, ja sitten palmuöljy ja palmuydinöljy, niin nekin on muihin öljyihin verrattuna, niin eli sisältävät runsaasti kovaa rasvaa, toki ei niin paljon kuin kokosrasva. Hyvä. No nyt mennään sydänmerkkiin. Onko sydänmerkki aina tae terveellisestä, niin kuin meille kaikille? Sydänmerkin niin kuin idea on se, että se ohjaa siinä tuoteryhmässään parempiin valintoihin. Eli jos me ajatellaan, että meillä on vaikka sydänmerkitty täysjyvä keksi, niin ei sitä nyt leivän asemasta kannata alkaa käyttämään, mutta siellä keksien valikoimassa se on huomattavasti parempi vaihtoehto. Ja niitäkin käytännön työssä, niitä on tosi kivaa antaa potilaalle, kun jos hän vaikka päiväkahville kaipaa jotain, hän on syönyt jonkun munkin tai viinerin siinä, niin voi esitellä tällaisiakin vähän makeampiakin vaihtoehtoja on, ja täällä on täysjyvää viljaa ja pehmeää rasvaa käytetty leivontaa ja kohtuudella sokeria niin edespäin. Että ne on siellä käytännön arjessa, ne on hyviä vaihtoehtoja, vaikka äkkiseltään saattaa tuntua, että miten jossain keksissä on sydänmerkki, vaikka se on kuinka täysjyvää keksi. Mutta se on siis siinä tuoteryhmässään parempi valinta. No sitten on vielä ainakin yksi hyvä kysymys, että miten ravitsemussuositukset, huomioidaanko me vähävaraisia henkilöitä, kun me suunnitellaan suosituksia? Onko heillä varaa monipuoliseen ruokavalioon tai sitten sellaiset henkilöt, jotka on ruoka-avun varassa? DPS-tutkimuksesta on tehty tämmöinen julkaisu, jossa katsottiin sitä ruokavaliota interventioryhmällä ja kontrolliryhmällä ja todettiin, että interventioryhmän ruokavalio oli halvempi kuin kontrolliryhmän ruokavalio. Eli jos me suositaan esimerkiksi täysjyvää viljatuotteita ja kauden kasviksia, kauden hedelmiä, kerätään marjoja ja niin edespäin, ja esimerkiksi kalaa, niin sitä saa hyvin, hyvin edullisesti tiettyjä kalalajeja, ja toki jotkut kalalajit maksaa sitten vähän enemmän. Eli kun ei ajattele vaan sitä, että HK-sininen maksaa ton verran, ja sitten naudan sisäfile maksaa ton verran, että meidän pitää pikkasen laajemmin tehdä sitä vertailua, niin yleisesti ottaen, jos me ajatellaan sitä ruokavalion kokonaisuutta, niin ihan ainakin Suomessa tehtyjen selvitysten mukaan terveyttä edistävä ruokavalio on edullisempi kuin terveyttä ei edistävä. No sitten vielä yksi kysymys lihasta. Onko lihan osuutta ruokasuosituksissa Pohjoismaissa korostettu siksi, että se olisi lähempänä kansalaisten kulutustottumuksia? No siellähän on
tämä voisiko sanoa rajoitus, eli se 0,5 kiloa viikossa punaista lihaa niin kuin kypsänä lihana ajateltuna, että en mä nyt ajattelisi, että sitä on erityisesti korostettu ja jotkut ehkä kokee, että se on heidän tottumuksiinsa liian pieni, mutta se tulee tosiaan tuolta syöpäpuolelta ja maailman syöpäjärjestö on hyvin tarkkaankin analysoinut sen kirjallisuus- tai tutkimusnäytön ja kyllä se näyttää sille, että sitä, jos ruokavaliossa on runsaasti punaista lihaa, niin se on yhteydessä esimerkiksi tiettyihin suolistosyöpiin, mutta se taas sitten, että onko se sen lihan itsenäinen vaikutus vai onko punaista lihaa syövillä siellä ruokavaliossa sitten jotain muuta meille terveydelle edullista niin vähemmän kuin semmoisilla, jotka syö sitten vähemmän punaista lihaa. Et tämä on käsittääkseni vielä täysin auki. Hyvä vastaus. Kysymyksiä on paljon enemmänkin, mutta nyt ei voida ottaa enempää, että vaihdetaan puhujaa.